Tässä on maailman ihanin säturomaani. Sen on kirjoittanut Kaarina Helakisa ja sen nimi on Ainakin miljoona sinistä kissaa. Mä luin tän ensimmäisen kerran, kun olin 9-vuotias ja olin sitä mieltä, että tältä näyttää mielikuvitus, kun sen on vanginnut kirjaan. Päähenkilö on Samuel, joka keksii ainakin miljoona sinistä kissaa. Ensin ne on ihania ja loppujen lopuksi melkein koko kaupungin riesa. Ehdottomasti, jos rakastat tunnelmointia, jos rakastat sadun lumoa, jos rakastat upeaa villinä kehräävää kieltä, niin lue just tää kirja.